Arvatkaa, mistä tänään puhutaan. Se on muuten mun lempiaihe. Koripallosta. Katariina Kaitua. Sano Mari säkin jotain, että jää ihan objektiksi. Jotain. Tärkeä sexual harassment. Hirveä harassment tää. Voisko tulla, voisko käydä tuon ryntäisiin kiinni? Voithan se käydä. Niin. Oikeudessa tavataan. Niin. Et voi. Totta. Mä sanon niinku Mauri Pekkarin, että voiks mä sun ryntäisiin. Mari, sulla on mikki huonosti. Ei ole. Joo. Sä et muuttunut sit viime näkemään. Hmm. Sulla on kivat hiukset. Kiitos. Oliks tää tässä?